god. Mistä mä näen, mikä mä en oo, mitä mä en oo vetänyt vielä? 400 lukaita nyt. Hmm. Are you coming? No, no kyllä sä voit aloittaa sen ampuun. Joo, tää oli tehty. Vois tehdä tästä vähän hauskempaa. Miten? Miten tästä vois enää hauskaa? Miten pitäis mennä nyt pelata peliä? Ei, miten mä just pelaan tätä peliä, mä enää muista. Just play it! Tota. Wee! Mä en oo pelata tätä peliä. Oi vittu. Mistä sä ton saat? Siellä se vittu oli. Hei. Hei. Ai. Hei vittu. What? Hei. Mä odotan sua täällä. Me painan sitä nappi. Nappi. Samalla haista. Vedä. V. Mistä? No miten sä pelat ohjaimella, en mä tiedä miten se ohjain toimii. Se millä sä otat kiinni sitä jutusta. Ai, mä menen molemmat, saatana. En mä tosta saa kiinni, vittu. Mene vittuu siitä! Näin helppoa! Sieltä puolella nyt on arvopallo hieno. Tuo oli yksi tehtävä. Ilmaisella. I got these wings! These sweet wings. Ilmaisella. Saanko tässä paussi? En tiedä. Paina teskiä. Se on sun paussi. Muuta sinne tammuhoitte. Okei. Okay. Terve, mä käyn hoikaa vähän juotavaa. Joo. Hello from this side. I'm waiting for you. Arvaa mitä? Ei mikään waiting. Nyt tästä tulee hauskempaa. Kuulitko tuon äänen? Kuulitko paljon? Longero. Tidin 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 tidin. On muuten paskan makusta. Vedä se juttu sieltä alhaalta, pystyt sen. Oho, se pystyy. Kuinka vitussa tätä ohjataan? Sit sä viet sen oikealle puolelle. Noin, nyt sä menet päästiin tiemme sinne ylös. Pitää käyttää taikavoimia. Me vasemmalle, hyvä, pystyt sinne. Noin nyt. Ei se ole. Ihan vasem! No! Vasemmalle, vielä, nyt oikealle. Meitä ihan alas, ihan alas, vasemmalle, ihan alas, oikealle. Nyt hyppää. Oh. Nyt sä menet sitten ylös, oikealle vielä. Vedät sen paskan siitä sun altas. Siitä hyvä. Kiitos. Mä jatkan matkaa. No! I got this, sweet jetpack. I kill myself. I killed him. Niin vittu molemmat.
Hyvä työ. Te on nyt jo päin capable of. Njou. Vittu. No perhana! No! Sun syötä. Uusin. Miten sä... Hei! Terkele. En mä tätä muista itse asiassa tähän. Mä en ikinä muista, että mä sitä tähän. Voi jumalauta! Vittu mikä kissa. Menen nyt siitä. Ei vittu, noni hörppy. Pitääkö munkin kerran hakee juomaa? Joo, kaljaa. Hei! Jaa, mä spawnasin. Oispa kaljaa. Oispa kaljaa. Terveesi pispa. Tähän ei tää aika sitten menee. Okei, sä voit käydä hakemaan niinku kaljasta tai mitä nyt ikinä haikkaa. Ei vittu! Ei, nämä. Ai vittu. You done fucked up. You fucked up. Vittu jo! Hyvä työtä. Ei si... ei jäänykkä. No ainakaan me ei saada sitä vitun speedrun juttua nyt. Niin no. Hyvä. Miks mulla on rukseja tuohon bossiin asti? Good job. I'm getting him. BOOM! God damn it! Mitä vittua? Miksi se nappi toimi? Hyvä, kuole. Mitä vittua tällä niinku... Tällä vitu... Tuulettimella tekee? Ei mitään! Se onkin se juttu. Ei sillä tee mitään. Hauskaa sitten. Me tarvitaan niitä siipiä. Se tulee tänne. Mitä tää tahme asia? Se tulee tänne. Se tulee! Nice. Thank you. Ole hyvä. Hei. Take my remainings. No! You fucked it again. Spider dog! Spider dog! Anteeks, mitä vittua? Joo, sä et, mä en ymmärrä miten nää... Tää painovoima toimii tässä. Oja! Tänne. Oh yeah! Haittaa yks täältä. Okei. Okay. Nice! Works every team. Tuolla on vielä toi teleportteri. Mene! Sä osuit niin kiikkei. Nobody cares! Oh noes!
Anna ne mä siivoon! Sä et muuten tänne tuu. It's mine! Sit tää painelua mun tässäkin. I'm dancing. Dancing on the floor. Onko tää nyt sitä seksiä? Ei jumala. Sä menet takasin alkuun. Mikä oli? Oli 5 senttiä. Meidän kondomi aukes. Joo, sovitaan niin. Tuossa poliopaketissa se. Mm. Että joukoavaruuden lähteet pääse siihen. Ne. To whisk you away from this horrible place. Sitten sulla on niitä... Mitä vittua nämä on? Jaa, siinä oli piikit, perkele. Jaa, siinä oli piikis. Joo. Flappity, flappity, motherfucker. Okei, mä oon jumis. Noin. Voi vittu. Mitä? Tutsa. Eh? Noni. Voit sä auttaa? Mä palaan. Black tap? Yes. Pidä hauskaa. Joo. Vittu. Mitä juoda? Mun piti juoda aina kun mä kuolen, mutta se on vähän kusahti. Täytyy tarvita siipiä. Täällä alhaalla. Ei kun jaa, meitä ei tarvita. Can you even flap? No. Mä hukuit. Do you even flap? Onko tämä nyt sitä... Flappy Birdia. Niin. Ja boom! Nice. Ei vittu, tää on... Nimelonkero. En suosittele. Miksi... Lonkero? Miksi koska... takkeli? Koska... Jeesuskin tykkäs lonkerosta silloin, kun se syntyi. Haluatko mua apua? En. Because I can do this. You fucked up. Come over here. Oh, hattu! Tuo pitää saada. Ja, missä on hattu? Hattu! Tuo oikealla puolella oli secret, että sinne me ei vielä. Okei, okay, repeat. Riviti räviti räpä. Ah niin, mun piti hörpätä. Because you are an asshole. Tin tin riti ti tin. Tin ti tin ti. Pim pi pim. Teillä on varas.
Korjaa. Hypi! Ja me joskus tää saadaan. Oi vittu. Tapas se tyyppi! Noin. That's one way to do it! Go take them! Hei! Mä oon jumi. Noni, mene! Live your life without me! Mulla on hattu. Tämä lonkero on oikeesti paskaa. Hyi helvetti. Ai flappity! Perkele! Sä et ottanut sitä yhtä timanttia, mikä sun piti ottaa. Et sä niin sanonu! Ei siinä sopimuksessa puhuttu mitään sellaisesta. Puhuttiin. Sä et vaan lue sitä ikinä. Ai niin jo. Onks se tämä hyväksy? Olen lukenut ja hyväksyn. Au! No voi jumalauta! No! Mä sinne nyt. Voi vittu! Mene. Miten sä tosiaan? Vitu flappity. Hyvä. No. Miks mä tänne spawnan nyt? Just flappity way! Hehehehe. Mitä? Mitä sä naurat? Ei tämä ole naurin lasi. Tämä on... todellinen. Go for it! Mä en voi mennä tänne suuntaan. Falcon punch! Ai! Jaa, siellä on granaatteja. Voi jumalauta! Imurin voimaa! Fuck you. So, yeah. No tässä lippu siitä. No se on otettu! Doge ei uskoa tätä. Ööp.
Liitoranno! Pysähdy, pysähdy! I'm coming, my friend! Okay. Oh. Tämä, kato! I'm a wizard, I can't do this. Aktivoi ne vitu jutut sieltä alhaalta. Noo. Jos nyt tämän kerran. Hei. Joo. Hei. Missis Visa? Se on kai. Se on kai kädellä. Jaa, hyvä. En kyllä osaa tarkasti tästä kommentoida, mutta... Suottapi olla, että suottapi olla. Ai, tää jatkuu jo. Joo, tää jatkuu hetki aikaa. Miks et sä mulle kertonut? No, mä sanoin sulle, mutta... Etkä sanonut? Et oo mikään viisa. Joo. Sinne oikealle päin, ei vittu. Ei vaan sinne oikealle päin. Ah, niin mun piti hörppiäkin täällä vähän. Vaikeustaso tulee vaikeammaks, kato. Tää muuten liian easy. Vaikka toi kyllä aika paskaa onkin, mutta... Reippinä toi on paljon parempi. Oli mene sinne oikealle päin. Okei. Okay. Juppeli, tota aikaan tuutis. Kuin sun takia? Great. Great. Kuole nyt vielä. Mä. Älä. Hyvä, ruskeat paskat pääsevät kaikki tänne. Musta paska. We are famous! Kuvittele hei, jos sun jalkoja venytettäis tuolla tavalla. Really et sinäkään tykkäisi siitä. Taisit, sä tykkäsit sitä yli paljon. Taku tykkää siitä, koska se haluaa pidemmäksi. Yes. Mitä vittu, eikö se nyt noin päivittihän se? Tai sitten sä pistät siihen vaan kolmannen jalkasi. Pelata tätä nytte. Imuri! Tapa meidät molemmat, jos on vastuuri. Häh? Noo! I can't die! Why? Meitä pelastaa tuohon. No, you can't do it! Don't do it! No! Imuri!
Mä lopetan täältä erää nyt. Aivan niinku joku videon lopetus. Tai striimi on lopetus. On. Hakataan vaan toisiamme. Niin ja se. Joo, mä lopetan täältä erää.